Laihdu terveellisesti. Syö, juo ja ole solakka. Tänään kysymme asiantuntijalta lihavuudesta. Meillä on täällä tänään asiantuntijana historioitsija Eve Hyrkäs. Tervetuloa. Kiitos paljon. Ja sitten ensimmäisen kysymyksen pariin. Miksi muiden paino kiinnostaa ihmisiä? Se virallinen selityshän on se, että siitä tulee kuluja terveydenhuollolle ja se haittaa kansanterveyttä, mutta sitten kautta historian niin mä luulen, että se yleisselitys on, että kun ajatellaan, että se kehonkoon muutos kertoo jostain suuremmasta kuin kehonkoon muutoksesta. Eli esimerkiksi vaikka kansallisen puolustuskyvyn heikkenemisestä. Se on ihan niin kuin puolustuskysymys, että jos alkaa ihmiset lihomaan, niin sitten Suomi valloitetaan. Joo, tämä oli toisen maailmansodan jälkeen semmoinen yleinen huoli. Sitten, onko lihavuus sairaus? No WHO-määritelmän mukaan kyllä ja myös American Medical Associationin mukaan, mutta tästähän käydään kiivasta keskustelua tällä hetkellä. Lihavuudessa on piirteitä, jotka heikentää terveyttä, mutta sitten tämä sairauden määritelmä on silleen muuttuva, että siihen yksiselitteistä vastausta osaa antaa. Milloin suomalaiset alkoi laihduttaa? Ensimmäisiä laihdutusohjeita on kyllä ollut jo 1800-luvun loppupuolelta löytyy, mutta kyllä se semmoinen laajamittaisempi huoli niin siitä asiasta sijoittuu jälleen tähän toisen maailmansodan jälkeiseen aikaan. Voin puhua oikeastaan näännytysdieteistä, eli että syödä mahdollisimman vähän tai paastotaan ja sitten odotetaan, että se paino siitä putoaa. Joo, ja omassa tutkimuksessa ehkä tämmöinen maitokasvisruokavalio on tullut esille useampaan otteeseen, että paastotaan tiettyjä aikoja ja sitten keskitytään maidon ja kasvisten käyttöön. Miten historian tutkimus voi auttaa lihavuuden hoidossa? No se voi ainakin kehottaa harkintaa ja tuoda sellaista varovaisuutta, että kun käydään nykyään keskusteluja siitä, että voidaanko suolistohormonilääkityksellä tai lihavuusleikkauksilla parantaa ihmisiä, niin sitten se historiallinen perspektiivi ja ne aiemmat ratkaisut lihavuuteen niin voi auttaa arvioimaan tätä nykyistä keskustelua paremmin. Ja sitten kun sitä keskustelua voi arvioida, niin voiko se sitten vaikuttaa johonkinlaisiin yhteiskunnallisiin ratkaisuihin? No minun mielestä sen kyllä pitäisi vaikuttaa, että esimerkiksi että ei lähdetä etsimään sellaista taikaluotia, että yhdellä ratkaisulla saadaan se lihavuusongelma hoidettua pois, vaan että ymmärretään, että kun sen ilmiön syyt on monimutkaisia, niin sitten ne ratkaisutkin vie aikaa ja on semmoisia haastavia. Sitten, miten lihavuus nähdään eri kulttuureissa? Siinä on paljon vaihtelua, vaikka viime aikoina on kyllä ollut havaittamista semmoista lihavuuden negatiivisen arvioinnin globalisoitumista. Ainakin länsimaisessa lihavuuden historiassa niin on ollut tapana yhdistää lihavuuden arvostaminen tämmöisiin primitiivisempinä pidettyihin kulttuureihin, että ajatellaan, että se ei ole länsimaiselle ihmiselle sopivaa pitää lihavuutta suuressa arvossa. On katsottu vähän nokaa vartta pitkin semmoisia pyrkimyksiä esimerkiksi lihottaa itseään, jotta se ilmaisisi sitten vaikka elinvoimaisuutta ja parempaa hedelmällisyyttä, statusta ja vaurautta ja tämän tyyppisiä ilmiöitä. Mutta totta kai myös länsimaissa on joissain yhteyksissä yhdistetty myös lihavuus niin kuin tämmöisiin positiivisiin ominaisuuksiin. Että se on monimutkainen kysymys, tämä kulttuurinenkin puoli. Rubensin maalaukset on semmoinen tyypillinen esimerkki, josta puhutaan, että ne ilmaisee semmoista lihavuuden arvostusta renessanssiaikana, mutta sitten niin kirjallisuudessa on käyty keskustelua siitä, että onkohan siinä mahdollisesti myös kysymys sellaisesta naisen asettamisesta paikalleen tai naisen roolin rajaamisesta, että naiseuteen liittyisi tämmöisiä feminiinisinä pidettyviä ominaisuuksia ja ei sitten miehisinä pidettyjä ominaisuuksia, niin kuin atleettisuus ja lihaksikkuus, että siinä voi olla tämmöinen sukupuoleen liittyvä arviointiprosessi myös menossa. Miksi ihmisiä alettiin haukkua läskeiksi? Oikeastaan ennen tätä 1900-luvun loppupuolta niin ei ole oltu edes kovin kiinnostuneita semmoisesta pienestä pyöreydestä tai huolestuneita siitä asiasta, vaan nimenomaan nähty se semmoisena terveenä ominaisuutena. Ja Suomessakin nimenomaan vielä työväestön keskuudessa niin sellaista rotevuutta on pietty positiivisempana kuin sitten ylempien luokkien keskuudessa, jossa sitten niin kuin se hoikkuus on ollut pitempään semmoinen ihanne. Tuo läskisanan etymologia, siis että sillä viitataan silava- ja rasvakerrokseen ja nimenomaan niin rasvaisen sianlihaan,
niin mahdollisesti tämä niin kuin, läskin ja eläimellisyyden yhteys on jotenkin saanut aikaan sen, että sitä lihavuutta tai läskiä on ruvettu pitämään halventavana sanana. Pullukka on liian kiva. Niin ja varsinkin tämä lihaava sana, että kun siinä ei puhuta siitä rasvasta suoraan, vaan puhutaan lihasta, mikä periaatteessa voi olla niin kuin positiivinenkin niin kuin lihaksikkuus. Tämä oli muun muassa tämän lihavuuden vastustamisyhdistyksen argumentti, että rasvasta tai lihavuudesta pitäisi puhua rasvatautina, että korostuisi se rasvan haitallisuus eikä lihan hyödyllisyys. Sieltä se läskisana tulee. Kiitoksia historioitsija Eve Hyrkäs. Tämä oli oikein mielenkiintoinen keskustelu. Joo, kiitos kutsusta. Ja minä olen Juho Karjalainen ja tämä on Uniikkia Oulusta. Asiantuntija vastaa.